Mä olen Laakso Seheli. Mä olen muuttanut elämässä 15 kertaa, asunut viides eri kunnassa. Syntynyt Turus, kasvanut uudessa kaupunkissa. Mummua halikkolaissi. Äiti on myöskin sieltä kotosi. Isä on lokalahtelaissi. Se on Kanerva Ilkan koulukaveri. Mä en tiedä, saako täälläkään plussa siitä, mutta mä sanon se aina kumminkin. Viimeiseen 9 vuotta mä olen asunut Laitlas. Semmoinen yhdistelmä mä olen. Mistä sä olet Turunen kotosi? Oletko se Turusta, kun sä olet tämmöinen Turunen? Sieltä kun on lähdetty aikoinaan, päädyt tuonne nykyisin, ollaan siellä matalaluvisesta, sieltä lähes tuota subtrooppisilta alueelta, jossa tuskin nurvella on sen verran härmäitä sudenjäljet näkyy. Sieltä me tulemme tänne hankien keskelle tänne etelään. Ihan totta, me tulin tuossa junasta, niin lukemattomia esteitä oli tänne, missä on Finlandia, talo on lyhyen matkan päässä, niin ei minun päästä ei sitten millään, kun oli valleja, lumivalleja ees, ja kaikki tavoin yritti minun pääsyä tänne estää, että kaikenlaiseen tundraan ne tuleekin nuo ihmiset asumaan, kun tänne Helsinkiin. Sieltähän viitoo sinne, sieltähän viitoo sijaituu, susirajalta. Niin, mutta oletko se koko elämässä asunut samassa kunnassa? No olen, minä itse asiassa asunut Helsingissäkin joskus. Oho. Niin, mutta ne karkottivat minut. Pyrin taidekouluun tuohon Ateneen, mutta muut olisin päässytkin vain ottaneet. Niin rupesin sitten kirjailijaksi. Onko meissä sitten joku ero? Meidän käskettiin puhumaan, että onko Suomessa jotain ero, onko meissä jotain ero. Semmoinen mielikuva, mitä minulle yhtäkkiä tulee itäsuomalaisista, mä siis olen hyvin vähän ollut noitten kanssa tekemisissä. Mä olen ehkä 20 ikäinen jokseenkin ollut, kun mä olen ensimmäisen itäsuomalaisen edes nähnyt. Ja siis se mulla perustui ihan tämmöisen näin kirjatiettoja kuvitelmi jokseenkin se, millaisi te olet. Mä ajattelen yhtäkkiä sieltä, että itäsuomalainen on semmoinen vitsikäs ja jollain tapaa vähän huoletoinen. Simon, että kaikki asiat on tekemistä vähän valmiin. Ja olit oikein. Ja minä taas ajattelin tuota lännen ihmisistä, että ne on tuollaisia sulkeutuneita jurohkoja. Niitä ajattelisi joka sanaa lypsää ja nauru on aika kortilla. Ja se kyllä pitää ehkä paikkansakin pitkälle, mutta kyllähän siinä on sitten myöskin niin, että siellä alla piilee, aika pienen pintaraapas alla piilee, kun rupeaa haastattelemaan. Tuo ihana ihminen, vaan ensi kerran nähdä hänet, joka on lännen likka, niin löytyy samaa suomalainen, samoille asioille itkevä, naurava tämä meidän suomalainen, jota löytyy sitä alta. Minä sitä mieltä, ja jos kysytään, että onko Suomessa kulttuurieroja, niin minä sanoin, että on, ja hyvä on, kun on. Tarvitseeko me olla kaikkea samanlaisia, klooneja? Ei, missä nimessä. Mies on, ota vähän vielä puhelijaa tämän suomalaiset. että sanotaan niin kuin hienosti, että tämä luennoitsija puhui tästä lokaalisuudesta, niin sanotaan myöskin, että lokaalinen tai paikallisväri on niin, niin kuin eri ilme suomiäidin kasvoilla, siis läntinen ilme, itäinen ilme ja niin edelleen. Ilmivivahteitahan me ollaan, samoja suomalaisia, vähän päätäpä erilaisia. Mutta jollain tapaa mä ajattelen kuitenkin, että Suomessa on heimoeroja, että ne ei ole pelkästään Topeliuksen keksimi. Että kyllä mä tykkään, että kun tuolla ympäri Suomen matkustan, niin tuntuu semmoiselta, että vaikka tietysti yksilöiden välissä ero on aina kaikista suurempi, niin jollain tapaa kuitenkin semmoisessa asenteessa, ehkä huumoris, no kielessä tietystenkin, vielä nykypäivänäkin on aika paljon eroja. Oletko sä huomannut semmoisia, että on jonkunnäköisiä rajoja meneitä se Suomen keskellä ja poikki? On, ja se ennenkään kenenkään puhettavassa. Mutta eikö niin pidä ollakin? Minusta ainakin on hieno, kun me menen tuolta Karjalasta minne tahansa, Näsvilleen, Manseen, ja siellä puhutaan mansin kieltä, joka on minusta hieno, oikein vanha stadislangi, niin minä nautin, kun kuulen sitä. Ja menen Pohjanmaalle, siellä puhutaan oikein niin kuin miehet puhuvat, niin
siitäkin nautin. Ja pohjoiseen meen, tämä Lapin jänkkää Joonakset, tätä hootat, joka asiaa tyrkyttäni. Minä nautin sitä hykertelen. Ihanaa, kun näin pienessä maassa on näin monenlaista. Se näkyy kielessä ja puhetavassa. Puhumattakin just niin kuin tämmöisestä niin kuin Helilaaksosesta, joka on tuota, edustaa lounaa, esimerkiksi Vakka-Suomen ilmettä tai kieltä, mitä se sanoisi. Niin, niin Lounassa, kun Vakka-Suomi on pelkästään se, mikä on siellä niin kuin Laitila, Turku, Mynämäki, se on suhteellisen pieni alue siellä, mutta Varsinais-Suomi on sitten se, mikä siellä Pori alapuolelta alkaa ja jonnekin tuonne Salojälke vasta loppu. Mutta no, kiel on semmoinen, mikä mun mielestä on oikeastaan aika ihmeellinenkin, että se on säilynyt murteet kauhean hyvin. Et mä kuulen jatkuvasti sitä vetkutusta, että murteet on karonnut ja kukka ei enää puhu murret. Ja mulla tulee jotenkin sellainen olo, että olenko mä joku satuolento, onko toi Turunen jonkunnäköinen Peter Panne, ei se mikä oikea ole, että se on keksitty. Koska kuitenkin me ei olla minkäännäköisiä fossiileita, eikö se ole siis säilöity muumioita, mitkä on tuottu. Mitkä on tuottu tuolta vuosisatojen takka. Me ollaan tässä päivässä ja siellä meidän kunnissa on oikein kauhean paljon ihmisiä, ketkä puhelee juuri samalla tavalla, kenellä on samanlainen sellainen niin kuin kansanihmisen järjenjuoksu. Et mun mielestä me ei olla lainkaan mitään harvinaisia näyttejä, vaikka meidän naama onkin esiruussemmin kuin esimerkiksi no, ihan tavallisen laitlalaisen kirkkoväärti. Semmoinen, mitä minkä mä olen huomannut tosiaan sen lisäksi, että kiele on valtava hyvin säilynyt, murteet yllättävänkin hyvin nuortenkin keskuudessa jäljellä. Kyllä hyvin kuulee, että onko oululainen nuor, onko turkulainen nuor, onko Helsingistä kotosi. Vaikka ne on tietysti tasottunut, mutta aika epäreilu mun mielestä on verratakin siihen, että verrataan nykyihmisen puheet saravuoren takaisin puheeseen ja sitten ruvetaan sanomaan, että kuulunut kuin erilaiselta se kuulostaa. Mun mielestä nykypuhe täytyy verrata nykyisen yleiskieleen ja katsoa, kuinka paljon siinä on eroja. Silloin huomataan, että kyllä hyvin paljon vielä niitä murreeroja on. Tämmöinen, mulla on, mikä se sana on, se hieno se, kun tutkimuksessa asetetaan, katsotaan hypoteesi. Hypoteesi on se. Mulla on tämmöinen hypoteesi huumorista ja Suomesta olemassa, että semmoinen idä ja länne välissä menee jonkunnäköinen huumoriraja, minkä länsipuolella ei kovin paljon arvostet huumori. Että kyllä varsinaissuomalaisillakin oma huumori on, mutta sitä ei arvostet ollenkaan niin paljon. Samaten pohjalaisia ei nyt välttämättä mistä lupsakkuudesta tunneta. Taas ajatellaan niin kuin savokarjalaissi, niin siinä on nimenomaisesti varmaan se huumori, mikä kaikista eniten sitä värittää. Tuleeko sinulle mieleen esimerkkejä, ajatuksia, onko se niin vai onko se jonkunnäköinen arvelu vaan? Ei, kyllä minä tullessa luvien junassa esimerkiksi sinun tätä, lähetit sen hienon kirjasi, niin siis nautin siitä siis huumorista nimenomaan. Siis ei se mielikuvat ole mitä ovat, mutta tuota kyllä sen puolen huumori, mitä sinä edustat, joka on minulle tuttua siinä mielessä, että minulla Karjalan maassa aikoinaan Joensuussa oli lehtihommia, kun tehtiin, niin työkaverina oli Salosta. Salon seudun Sanomista tuli kaveri tuota töihin, joka puhui ihan kuin siihen. Ja se oli minusta loistava. Jäyhän näköinen karu naama oli mut miehellä, mutta se huumori on just semmoista oman näköistä. Ja jollakin tavalla minä nautin siitä. Myö on semmoisia idän iljeis, puol ryssät, ollaan semmoisia remeltäjiä. Hyö vaan jäyhemmällä tavalla hauskoja ja suomalaisia. Mulla on omasta elämästä semmoinen esimerkki, minkä mä olen huomannut, kun mä olen ollut, siitä on varmaan 5-6 vuotta aikaa, kun mä olin juontamassa Savolaisen huumorin päivät. Ja mä en ole koskaan ollut niin väärässä paikka, kun mä törötin siellä Iisalmen torilla. Mä juonsin, jotta bensattomalla pappamopolla ajamista ja sitten tapittomalla veneellä soutamista ja tämän kaltaista. Olavi Rytkönen, sä ehkä tiedätkin semmoisen. Se, ketä on Savolaisen Asteriksi kääntänyt sinne hauskanen, niin no, hän houkutteli tai jollain tapaa kiristi, mutta siinä mä en kumminkaan tiedä, mitä on tapahtunut. Mutta kun mä kerron tästä näin, että on Savolaisen huumorin päivä ollut ja mä olen niitä ollut juontamassa, niin se on semmoinen, että ihmisen ottavassa aika luontevasti vastaan, että hiukan se nyt kummallinen voi olla, mutta ihan semmoinen uskottava. Mutta jos mä rupesin löpisemään, että mä olin varsinaissuomalaisen huumorin päivin juontamassa, niin kukka maailmassa ei uski, aika lyhkäiset päiväkin olisi vaikka. Se on ehkä vähän kuitenkin, se ei ole niin näkyvästi se huumori. Tai siis, että on huumorintajuinen, mutta ei sitä huomaa mistä, että ehkä se on niin kuin semmoisen kaltainen.
Ja toiseen, saanko mä vielä löpistä hiukan? Mä löpisin semmoisen toisen esimerkin, mistä mä huomasin nimenomaisesti sen, että vaikka sitä, niin kuin sä sanoit, sitä huumoria, että on joka puolella Suome hiukan erilaista, että joku hersyvyyden aste voi olla vähän erilainen, että on semmoista töksäyttelevä ja on sitten just tuommoista noin sunkaltaista, niin kuin muhevampa, pirempää se huumor. Niin mä olin esiintymässä, meilpä en mä saan mitään tarkemmin, mutta lounasessa Suomessa kuitenkin mä olin keikalla hirvipeijä siis. Ja siellä oli 500 ihmistä semmoisessa liikuntahallissa, että oikein semmoisen jumalattoman suuren peijä se oli. Ja mulla oli puoli tuntia varattu siihen aikkapuhelimissa, niin kuin sillä tavalla ajateltiin jonkunnäköisen kevennyksen, niin kuin mun se miten oteta. Ja mä puhuisin ja puhuisin, mä luvin kaiken näköisiä runoja, ja mä viihdyt. Ihmiset oli vaan aivan totisen näköisiä. Ei kellään niin kuin minkä näköistä ilmet. Ja lopuksi he taputtivat kohteliasta ja sitten mä läksin kotimaan, että mä ajan taksikortin, että ei tässä tule mitään tämmöisestä mun urastani, että kun mä olen niin tylsä ihminen. Kun mä olin lähdössä sieltä tilaisuudesta kotipäin, niin yksi mies, sit, ketä siellä yleisössä oli istunut, niin hän tuli mulle sanomaan, niin paljon olisi tehnyt mieli naura. No siinäkin on se ero, että yleisö ettei mä mennä, niin kaikki rupeaa nauraamaan. Niin se on se ero, joo. Niin. Mutta vielä, että mennään taas kliseisiin välillä, niin kuin, siis semmoinen kuin Kalevala ja Kantanetar ovat sieltä meiltäpäin kerättyjä tekstejä, ja, niin. Ja jonka ovat länsisuomalaiset omaksuneet jo omineet suomalaisessa kulttuurissa. Ja me taas ollaan samalla tavalla läntiset siis kirjailijat omaksuttu osaksi suomalaista kulttuuria. No, mitä olisi, ajatellaan, Suomen kirjallisuutta, jos ei olisi meitä erilaisia. Idän Juhani Aho ja tuota Maju Lassiloita ja lännessä on näitä nykyään näitä Antti Tuure ja Arvokki Autioita ja tämmöisiä hienoja tyttöjä. Pohjoisessa on Timo Mukkas ja Pevo Pakkali ja ketä siinä on siellä pohjoisessa. Ja etelässä on valtava määrä ihmisiä, nerokkaita kirjailijoita. Ja siitä muodostui suomalainen kirjallinen kulttuuri ja kirjallinen kenttä. Siis eikö se ole valtava rikkaus, kun meissä on niin erilaisia. Minäkin jopa, uskokaa tai äläkää, niin Nortamon raumalaisissa jaarituksi. Minä lähes ymmärrän, joka kolmannen sana ainakin ymmärrän, mutta suurin piirtein tajua, mitä se sanoo. Ja nautin siitä. Siis se on se vilpas. Meillä Vaara Suomen Vylhien, korpien, vaarojen uumenissa loukoissa asutta, niin sinne tuntuu se Nortamonpakin noissa tarinoissa, niin ihana vilvas joku sinne meren henki, josta minä nautin. Siis me väitän, että erilaisuuksissa me täydennämme toisiamme. Ja niin kuin luonnossa on diversiteetti, monimuotoisuus, rikkaus. Samalla tavalla Suomen kulttuuri antaa rikkauden se, että meissä on ne erilaisia, niin kuin tässä esimerkiksi näette. Päätepäinkin kaksi ihan niin kuin eri planeetalta olevaa ihmistä. Mitä sä ajattelet siitä, että kuinka hyvin nämä eri kulttuurit, mitä Suomen sisällä on, tietysti on muitakin kuin heimokulttuureita, että on tietysti ammatillisiakin kulttuureja erilaisia, mitä voi olla, että harrastuskulttuureja ja muut, mutta jos nyt ajatellaan nämmöisiä kielellisiä kulttuureja, onko sulla ikään ymmärtämisvaikeuksia tai törmääksä siihen, että sekin jonkun verran kirjoissa käytäisi semmoista, niin jollais nyt suora murret, niin murttel väritetty kieltä kumminkin. Kuinka paljon, kuin hyvin sinua ymmärretään? No eihän. Johtaja lopettaa tämän vastauksen jälkeen. Siis nytkö loppu, niin. Mulla on sen jälkeen vielä yksi kysymys. Mitä se kysyy? Ne hetkinen siis nyt. Et ymmärretäkö sinua? Ei. Jopa saa omiltani turpiin, että puhu sinä suomea. No sitten Kivenpyrittien kylä, Jens Hilde yritti kääntää, asui Göteborgissa, yritti kääntää ruotsiksi. Ja 2,5 vuotta se soitti joka ilta, että sano mitä tämä ja tämä taas tarkoittaa. Sano tämä, aina hänelle selitettävä, niin hän osaa ruotsalaisen ruotsinkielen vastineen siihen pisteeseen. Mitä taas tämä, joka ilta soitti. Sitten yhtäkkiä soitot loppu ja kuulin, että Jens Hilde on hirttänyt itsensä. minä sanoin, että no vaikeahan minä olen, mutta onko minä niin helvetin vaikea, että hirttää itsensä. Näin siinä kävi siinä tapauksessa. Ei ne ymmärrä, mutta kyllä minä sanoin, että no,
Minä sanon aina Matiossa vähän suoraan, että ilikkeetkö sinä vielä sano, että et ymmärrä. Sinä olet akuankkaa lukevalla tuota, kielesi köyhdyttänyt, et ymmärrä oikeaa suomen kieltä. Ei se minun vika ole, jos et ymmärrä. Se on syytä ehteesi. Ei muuta tyhmentää ja köyhdyttää kieltä sen takia, että sinä akuankan lukijana olet sen kielesi köyhdyttänyt. Ei se minun vika ole, herra isä. Näin minä aina sanon. Joo, mä sanon joksinkin samalla tavalla, että kaikki täysjärkisen ymmärtävät kyllä. Sitten yleensä sen jälkeen ei tule mitään ilmoittautuneet, niin menkään sitten. No joo, mä säästän sen mun yhden kysymyksen sitten vaikka kommenteihin, jos tulee vielä keskustelu tässä maailmassa joskus. No, ollaanko me jo niin kauan puhuttu? Pari tuntia on luiskatanut. Ei meidän sitä ole miiataan kuin kumarreta, lakata. Joo. No niin, kiitos. Lukekaa meitä!